Yes! Tää on ihan mieletä. Tää on ihan mieltä vitosella. Niinku vitosella tossa noin. Ihan käsittämätön. Ihan käsittämätön. Ihan joka euro arvon. Mut ohjaus hävis. Ja sen pitäisi ihan tolleen tulla. Oli makea ajaa sillä, mut sit se vähän tuli tämmösiä pikku ongelmia. Sieltä ohjaus lähti irti ja nyt me mennään korjaa sitä. Tuo on ihan jäätävä ajaa tolla. Ihan siis keskellä mutkaa. Voit laittaa vaihtaa vaihetta, eikö tarvitse miettiä sitä, että mikä vaihe sinne menee sisään. Ihan vaan. Ja tuo aggressiivisuutta siihen ajamiseen niin kuin ihan sit 100 lisää. Hyvä. Siis se, että... No, saas ollakin hyvä. Se on hyvä. Se on hyvä. Joka tunnin arvonen. Siis jokaisen tunnin arvonen. On. On hyvä. Ei se Chris väärässä ollut, kun se sanoi, että jokaisen pitäisi elämässä kerran ajaa Samson Assilla, niin... Täytyy sanoa, että on samaa mieltä. Ei, se menee, jää siihen. Jää siihen! Pitää mennä työntämään. Jop. Poliisikin tulee työntämään meidän kanssa. Vähän siistiä. Löpö loppu. Joo. Se on tarkalle meni. Katsotko kuinka tarkkaan nämä siirtymät? No, kato... Tämä oli ylimääräinen siirtymä. Joo, ja kato kun nuo mittarit on vähän tullut. Mikä, missä me ollaan? Rekkapajalla? Rekkapajalla. Me ollaan rekkapajalla. Hitsata se prikka siihen paikalle. Ehkä. Heinola. No tuu Karisman nesteelle päin. Rekka laitetaan tohon ja sitten tää kasataan, niin se kiristyy tohon. Jos jengi puhuu euron osasta, niin nyt te näette euron osan, mikä on niinku meidän koko viikon tää niinku... Hyvin selitetty. En osaa paremmin selittää, mutta yksi prikka voi olla kallis prikka. Joo. Te olette asentanut vaihdelaatikon viikossa ja kardaanin ja diivadaapat kaikki, niin sit se kaikki menis niinku pilalla yhden... Tommosen euron prikan takia. Ei anneta sen tapahtua. Ei. Joo, tää on näin väliä. Kun se oli kato tullut tälle puolelle, niin se on pyörinyt täällä välissä. Onko tällaista nyt missään? Ei. Onko tää niin harvinainen? Siis tää on siis kyllen osa vai minkä osa se on? Kyllen, RP20. RP20. Kato. Tuollahan se syy on. Tää on kulunut väljäksi tää ura, niin se pääsee karkuun se sokka. Niin nyt suunnitellaan, että hepataan tohon oikeesti vaikka rikka tohon päälle ja tai sokka tai mikä vaan, että se ei enää lähde sieltä. Tämä menee tuohon, niin se on ihan holo täällä sisällä. Joo. Tuolla, kato. Niin. Nyt se heiluu täällä. Niin. Tolleen siinä kävi muuten varmaan Kuopion kisassa justiin. Älä auta. Tämä on väliä tossa tulkokäytä, että se pääsee karkuun. Tämän pitäisi lukita, se pysyy paikallaan, että se ei pääse karkuun. Miten sen saa niinku tiiviiksi? Tuo 4K. Se pitäisi hitsata tai saada tämä osa uusi sinne. Ja, mut nyt katsotaan se, että... Niin tossa on tiivistetty tässä kohti. Eli mihin me ollaan teemme myössä? Vaikettunin Hollola. Yöpalvelu. Siis täällä on ollut äsken oli ihan kokonainen auringon... Tai siis toi sateenkaari. Joo, mäkin nähtiin. Joo, katsotaan kohta lisää. Jani soittaa. Mitä mun piti kysyä Janilta? Speedin partilta. Sitä, onko sulla ohjaustehostinta tai takaosaa ohjaustehostinta? Morjesta! Morjesta! No, nyt on kiire! Onko sulla ohjaustehostimen... RP20 ohjaustehostimen pumppu? Onko sulla Nissanin, tollasen urheilunissanin auton ohjaustehostimen pumppu? Ei. Meillä on se takaosa väliä. Se ei oo. Okei. Se jousi ja se tai siis se kansi on niinku mennyt horoksi väljäksi. Jousi prikka on paska. Ja jousi prikka on rikki särki ja. Se kansi on ihan ok. Mut se on korjattu jo. Aha. Joo. Mut meillä ei oo ohjaustehostinta. Sen takia tää auto keula nousee ylös. Ei mulla vähän erilainen taunus. Mitä se keuli vai? Ei varmaan joku töyssy, että se vähän elitti siinä. Siinä töyssyssä kuuluu muuten joku semmonen suha. En mä oon nähnyt mitään. Kalajoen hiekat tidit. Jerry! Tämä on siis poikketuning. Minun pitäis vähän valoa selleen.
Eli täällä on Suomen paras moottoripyörähuolto ja Skylinen ohjaustehostimen huolto. Erikoispaja. Erikoispaja, joka on erikoistunut erikoisiin asioihin. Pitäis ajaa mun kavasakin joku päivä. Täällä on tehopenkki löytyy ja korjauspenkki löytyy ja on kaikkea maailman huoltoa ja on vuosi säilytystä. Ja... Älä kuvaa, no joo. Niko muistutus leikkaa pois kaikki, missä näkyy pyörätökilvet. Siis tällaista voi tapahtua vaan Hollolassa, että meillä on auto levällään tuolla toisella puolella. Ollaan toinen paja tässä ja katsellaan, että päästään kajamaan. Se on kyllä niin hyvä siitä, että pitäisikö se vaan hepata siihen. Toi nukkumatti, me ei kyllä tänään päästä moikkaamaan, että jos päästään kisoihin, niin se on jo kova juttu. No sitten tuo paineilmaletku, että se on jäähytetty heti. Ja... Mistäs mä saan sen fiksusti kiinni? Mä ymmärrän. Mistä sä teet soittaa mulle? Sun sosiaalisesta mediasta. Instagramista. Ei, mä katsoin Fasesta sieltä tarinoista näkyy, että on tällaista ongelmaa. Mä oon liikenteessä, kerro jos on... Eli sosiaalista mediasta oli tänne, eihän sitä ymmärrä siinä tilanteessa. Meikäläinen vaan hymyili, just väärinpäin. Hirveä satraaliini kikseissä, niin hihittelin vaan siellä, kun nää jätkät kattoo pumppupöydällä. Tää on Jerryn karkkikauppa. Kyllä. Toi penkki olisi kyllä ihan houkutteleva. Pitäisikö mun raakasti vaan hepata siihen ja katsotaan mitä tapahtuu? No, pitääks putsaa jollain? Pikkasen cleaneria painelemaan. Kato vaan, että millä se kerkee sulahtaa, mut että se ei vielä sulata liikaa, mutta... Mä liekin tästä ekana, niin... Tuossa voi mennä sit niinku linsipaskaksi. Vai vai. Tää on hauska, että Ella näkyy taustalla, sulla on tonttulakki päässä. Mun ensimmäinen työ, kun mä olin joskus kesätyössä Teemulla, niin tuli putsaa liimoja. Ihmisten liimoja. Onko sä ollut joskus kesätyössä? Kesäapulaisena. Onko oikeesti? Apupoikana, joo. Herranäikko. Ja sitten designille piti tehdä sellainen takaseinä vahvistaa, kun jätkät pölli työkaluja yöllä, ne kiipäs sen seinän yli jokin 5 metrin korkeuta ja sit sieltä Rossisen puolelle. Tossa. Mitä oli sitä aikaa, kun Teemulla oli halli siinä CCL vieressä? Joo, ja mä olin silloin vissiin 15 tai 14. Sinne sisään. Tää on vähän raaka meininki, mut... No nyt ei muuta kuin puhtaaksi vaan se pinta, niin nyt nähdään, että tota... Elikkä nyt tää ei pääse enää täältä niinku tulee pois niinku se tapahtui. Kyllä. Niin kuin sille tapahtui tossa. Tää on noin puoli tuntia, tunti sitten, 2 tuntia sitten, mitä se nyt olikaan. Toi on pieni... Siis kerro. Toi. Nyt kun tuolla on noin pienet heppaukset. Niin. Nyt kun tää akseli liikkuu ihan vähän tässä niinku ylös tälleen. Ei se kyllä liikkuu. Ylös no, ihan. Ja alas niin, tälleen niin. Näin. Niin se, että nyt jos tonne päin pitää painetta, niin se pääsee ottaa tänne vähän kiinni. Joo. No mitä sit sillähän siellä on? No, siinä on ehkä tonne pohjalle pieni siimi, mikä pitää, että se ei pääse sinne päin, mutta tää pitää saada ekaksi vähän niinku lähemmäs kasaan ja... Ei. Ottaa se vähänkin. Kato ihan vähän tähän rakoon. Mitä sä teet? Hidastat sitä? Joo. Näet hinnan eri paikkaan. Pyörii liian loppuun. Aika brutaalia, hei. Niin, mut sen ei tarvi olla millään tavalla tarkka. Siinä pitää olla vaan tilaa. Mikä se sun kanavan nimi? Niin, Baikettunin Garage. Elikkä sieltä. Ja sä puhut eri maa Lontoota. Mä yritän tehdä Lontooksi sitä, jos sit sattu silleen, että niistä mun jutuista saattais olla. Joo, ralli Englanti. Kato perkele. Niin mun mielestä tää estää vielä sen, kun se vetää... Kyllä mä nyt melkein sanoisin, että sen vois laittaa kasaan. Joo. Kasaa ja hanaa. Joo. Mikä soittoääni sulla? MacGyveri! Entäs työpuhelimessa? Näin Hollolla on oma MacGyveri. Hallo. MacGyver. Meillä on vähän tilanteita päällä. Hallolle MacGyver. Japanilainen insinööri on ihmeessään näistä kahdesta kaverista. Ne on 10 vuotta suunnitellut tämmöistä. Nää jätkät miettii ja... täällä puolella aikaa, että miten tässä olisi paremmin. Sä putsaat sitä. Tiedätkö Jere mitä?
Mä teen oman jakson sun pyhäkengistä. Ai niin jo. Sori. Valkoinen paita ja pyhäkengät. Kaveri on taas tallilla. Hei, tyylillä paikalla. Nyt ei paljon nukkuu, ehkä kello on yksi ja nyt vasta lähdetään Kalajoelle, mutta saa nähdä mitä tästä tulee. Ei mitään, pakata auto. Nyt se toimii ja kyllä vähän testaa siihen ja kova, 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 kova. Laturilehkun kanssa. Niin. Millä me saadaan se kestää? Laturi. Niin se on riappaan. Niin. Sillä on ajettu se 3 kilometriä se nyt jo heittää. No Tom, mitä sä ajat? Onko se edes oikealla uralla tuolta alarullalla? Kato on. No ei se edes ole, sehän on vinossa. Se on väärässä urassa. Se on hyppä. Mutta se hyppi siellä viimeisellä. Ai hyppi. Hyppi siellä hienommin kuin mitä siellä puolitoista. Elikkä pitäis olla kireemmällä? Ei. Tämä toi damperilinja on muuttunut. Oli tonne spacerin väliin tähän, tähän pyörään. Mm. No sit pitää. Siinähän se on seuraava linja. Ei, tähän väliin vaan prikka. Kuusiokololla tosta kiinni. Kuusiokolopultti alle prikka. Ja takas kiinni. Jerry, muistatko niitä loturilla toi? Muistan. Ei, se ei ollut vaikea. Miks mä pitää ottaa se kiinni? Nappaa hihna löysäks. Otetaan tästä nää 4 pulttia auki, pyörä pois, alle prikat takas kasaan. Niin löysää ne pultit nyt, kun siinä on hihna päällä. Niin, niin. Eli nää 4 auki vaan. Mut eihän meidän tarvii laturi ottaa irti, mitä vaan löysi tässä. Niin, niin, siis kyllä, joo, kyllä. Joo. Just näin. No sen verran nyt rupeaa niinku tuolla tulee vauhtia. Nyt ei enää turvakengi lajalla. Kello kolmen tota noin niin. Radion käyttö. Selätettiin justiinsa toi pimeys ja mennään kohti auringonlaskua. Nousu. Ja laskeehan se vielä uudestaan. Niin, auringonlasku meni ja tuli ja nyt aurinko nousu. Jyväskylä lähenee. Ei oo enää paljon. Ei enää paljon. Tässä mä katon paljon meillä tässä matkaa. Kello on 3.5 tuntia matkaa, vähän reilu. 310 kilometriä. Ei paha. Siis periaatteessa me ehditään kyllä niinku ehkä tohon kuljettajakokoukseen. Siellä tuli erityismaininta, että jos on myöhässä kuljettajakokouksessa, maksaa 100 €. Että... Mut sitä selviää vaan rahalla. Sitä selviää vaan rahalla. Rahalla siitä selviää. Nukkuminen ei tähän. Vähän vähille tänään. Mutta tänään Kalajoen SM Round 3. Let's go. Oi oi. Jaha, on saavuttu. On tultu. Joo, unohtu laittaa liinat kiinni, kun tultiin lahdesta. Täällä on logarit ja puskurit. Se on osina ulos. Kato, se on nyt se hyvä. Ei kosketa siihen nyt. Ei koske. Ollaan mennyt hiljaa. Joo, ihan hiljaa. Ihan hiljaa. Vasemmalle rengasta. Mahtuu. Rattia käännä vasemmalle. Rattia käännä oikeelle. Mulla oikeelle. Käännä rattia oikeelle. No ei vittu, nyt se on liikaa. Painava auto työtä. Miten tää? Miten tää? Se olisi Kalajoelle saavuttu ja selvitty ja tota noin niin mennään ilmoittautumaan. Vekseli nimi alle ja mitäs muuta mä sain? Sitten Emmolta tuolta noi kaulapassit ja rannekkeet. Okei. Okay. Kiitos. Kiitos. Nukuttuhan ei olla. Noni. Laski saatiin tota, eilen tuonne paikalleen ja tällä asfalttialueella harjoiteltiin vähän sillä muutama kerran ajoa, mutta se on nyt. Eli tänään saattaa olla villipyytä.
Nyt voi olla ihan mitä vaan, että ei tiedä kyllä yhtään mitä tulee. Että. Toivottavasti löydetään ensin radalle, niin uhri voi olla siellä sitten vyöttää. Järjetön rata. Ei tossa ole niinku mitään järkeä. Tämmöisessä paikassa pitäisi SM-kisoja järjestää. Toi auto niinku ykkösellä ajamista. Mä ajoin eilen testiajot pitosella, niin täällä pitää ajaa kävelyvauhtia. Vähän kun saa vauhtia, niin ei kun. Sit tulee semmonen parkkeeru. Semmonen mutka, mihin pitää parkkeeraa. Niinku pysähtyä. Siis oikeesti parkkeeraa. En mä tiedä siis. Terveisiä järjestelle, että en ole noin paskaa rataa ikinä ajanut. En mä tiedä, eikö mä sit osaa ajaa, mutta pitää varmaan kysellä vähän muilta kuljettajilta, miltä tuntuu. Vähän liian iso ahdin tommoseen pikkurataan. Ykkösellä ja kakkosella jatkeen. Ei osunut omaa käteen, en tiedä johtuuko väsymyksestä vai mistä, mutta... Ei tämmösiä enää ikinä tässä kisoissa. En tiedä, tai siis mulla on vaan niinku liian iso ahdin. Pitäis olla joku 300 epa. Niinku. Eli siis Heinonen on nyt kovilla, kun sulla on 300 epa. Eka lajitteluveto vedetty. Ei oo reeniä näissä. Suora lajitteluveto. Ajattelin, että sai ohjaakokouksessa semmosia vinkkejä, että se pitää vetää isoa linjaa. Ja mä en sit, no kolmosen sit koko rata. Ja mä äsken kysyin Peltolelta, niin teki vaihtaa kakkoseen siitä. Mutka. Se jotenkin vaan parkkeeras siihen. Tumppa, se ei voinut tähän mitään. Ohjaus jäykkä ja ei se kolmosella enää herännyt. Se vaan ilmeisesti mulla on määrätty, vaikka oli koulutettavissa. Vähän turhoittaa, kun ei saa onnistumista. Ja, menee koko ajan lupaavampaa suuntaan, mutta sitten ei kuitenkaan onnistu. Ja, nyt toiseen vetoon. Ei ole muuta vaihtoehtoja kuin kokeilla vaihtaa kakkosta siinä. Käyttää semmonen 3 sekuntia kakkosta kolmoselle. Et ihan niinku mikkihiirin rata tää on, että ei, se on tosi hankala. Kaikille sama, mutta tähän tolle autolle nyt on, toi on vähän liian erilaiselle rolle tehty toi auto. Elikkä kovemmalle rolle, että ei tommoista kävelyvauhtia. No, jatka. Siellä oli tullut pitoa niihin kohtiin ihan saatanasti. Just sinne takamutkaan. Niin se meni se etuklippi, ykkösklippi meni hyvin sen takia, koska siinä oli vauhtia, joka ei vaatinut vääntöä tuolta moottorilta yhtään, vaan se oli niinku irti. Ja heti kun joutui moottori työteolle, eli väännölle, niin silloin se ei niinku jaksa, ja oli, paukku oli, ja se, oli se ei mun mielestä antanut tarpeeksi paukkukaan. Niin mä veikkaan, kun ehkä paukku säädetään. Mm. Mutta ihan tuolla turpoilla on turha lähteä Venetsiaan. Karretti tilalla. Ihan vitusti liian iso aihe. Meillä on hyvä keittiö. Saa noin pizzat lämpimään, niin saa hyötyä pahempaa. Tää olis keittiö. No kokeile, kuka lämpö. On ihan oikeesti lämpö. Kokeile. Mitäs täällä on? Meillä on tällainen itsestään kiristyvä hihna. Se on vähän niinku tolleen... Jännästi kääntynyt koko päivän. Tässä on ollut pienimuotoista ongelmaa, mutta... Siis mitä? Tää on ihan mutkalla täällä. Niin, no, niin onkin. Tää on niinku laturihiina. Kyllä. Mä oon sen tänään ottanut noin
varmaan siis se on jokaisen vedon ja tai jokaisen niinku setin jälkeen, niin toi on irrotettu ja vedetty uudestaan. Se on kerran aikaisemmin kääntynyt samalla tavalla. Sitten se on meinannut tulla yli toisesta suunnasta ja toisesta suunnasta. Me ollaan haettu siihen linjaa, mut me ei saa olla löydetty vielä sitä kohtaa, missä se pysyisi paikalla. Nyt on ollut vähän rankka viikko. Ei, vähänkö liian rankka? Ei voitettu, mutta... Auto toimii jotenkin. Auto toimii tavallaan. Vaihelaatikko toimii. Vaihelaatikko on hieno. Turppo ei sovi tälle radalla, se nyt on todistettu. Koko päivän ei kertaakaan ainuttakaan onnistunutta suoritusta. Tälleen meni tää reissu. Se on niinku naapurissa. Naapurissa onnistunut. Nyt! Kamoja kasaa ja lähdetään etsiä jostain uutta turvaa. Niko, eikö ollut salatti oli tuolla kylmälaukussa? Häh? Salatti kelpaas. Mä sain makaronilaatikkoa. Tässä on vei. Se on meillä äidin tekemään, niin se on helvetin hyvä. Äidin tekemään ruokaa? Kyllä. Onko sinun äiti? Minä ja äiti ollaan yhdessä tehty. Niin. Ai sinä ja äiti? Etkö sinäkin ole äiti? On, minäkin olen äiti. Meni vaan vanhan sanonnon mukaan. Äitien tekemään ruokaa. Juuri näin. Voitaisko tehdä yksi oma jakso ihan vaan siitä, että mä saan joka... Pummilla. Ihan vaan makaronilaatikkoa. Aina meidän tehtävä. Aina pummilla. Tehdään se... Joo, todellakin. Ja oliks mullekin? Niin, kysyt vaan, että oliko mullekin? Vituut ajoista, kun haavaa makaronilaatikkoa tarjolla. Ei mene kumejakaan niin paljon, kun tää ajatellaan lyhyesti vaan. Menee syömään kaverin telttoa. Säästyy omat rahat. Ei tuo ruoka kuulu ihan mitään. Mä haan nyt tätä makaronilaatikkoa. Miten sä haluat nyt tuli syömään? Mä tulin lunastamaan nyt lupaukset. Hyvä! Mutta olit liian myöhään. Vittu, olis mennyt vitusti paremmin, jos olisit syönyt sitä aikaisemmin. No ei se turpa on muuttunut yhtään sit pienemmäksi ja mä makaronilaatikkoa tai jäin. Yhtä iso turpa siellä silti. Oli se iso hyrrä? Ei herra, nyt ei sit niinks millään. Ei niinku ei millään. Onko paukkuja? Näköjään liian pienellä. Se on pitänyt säätää jonnekin 6 000 se paukku. Joo. Missä mä nyt se on? No, tossa kun katsoin lineupissa, niin jaaha täällä on kaikki 3,5 000. Ei ihan lähe tommonen pöyni 3,5 000. Joo. Käyttöalue 5,5 000 plus. No niin. Siellä on kuljettajaesittely ja me ei tällä kertaa olla kuljettajaesittelyssä. Vaan me mietitään, että minkä takia me ei olla siellä kuljettajaesittelyssä. Meillä on tällainen vanha ahdin. Se on työkoneahdin. Tää joskus ollut kova silloin samaan aikaan varmaan kuin toi Nikon Ekukin on ollut kova. Se on joku Haltech 98, mitä ei voi käyttää kun jollain Windows XP:llä. Se on niin vanha, ettei se toimi millään uudemmalla. No varmaan. Me ollaan kuljettajaesittelyssä, niin mulla on yksi pikku juttu teille. No. Joku Markus oli aika suuri suinen. Niin avaappa se, katso mitä siellä on. Siinä ei lue mitään naku. Tässä ei lue naku. Ei voi lukea. Ei tiedä tässä vielä. Tässä paketissa kyllä lue aata. Ei niin, tavannut. Jätkää kattonut meidän videoita siellä. Joo. En mä muuten, mutta pojat kertoi, että siellä mainittiin jotain asiasta. Ai joo. Pidä siitä, älä pudota. Saatettiin ehkä jotain viitata aiheeseen liittyen. Ja sitä paitsi se, joka myy näitä mustia bensakiskoja, että jos katot näitä, niin voidaanhan mielellä ottaa vastaan sellainen. Olisiko ollut jossain tässä kohtaa lukee valkoisella jotain, niin jos näet tämän ja haluat, että sanotaan se valmistaja nimi ääneen, niin lähetäpä sellainen tänne päin. Ei muuten varmaan ole tulossa. No tässähän päästään ihan asiaan, nimittäin Niko just kysyi, että onko valkoista tussia meillä ja ei ollut, niin ei tarvitse kirjoittaa tuonne valkoisella tussia. Se on valmiiksi, se on piirretty siihen. Tämä olisi niitä oikea bensakisko, kun tuo on taas mallia, kukaan ei tiedä mistään mitään. On myös mallia erittäin hapero. Älä myöskään asenna sitä 2 kertaa enempää. Mutta siis hei, kiitoksia. Olkaa hyvä. Olkaa hyvä. Kiitoksia. Olkaa. Kiitos. Tässä nyt sitten, tässä, että mikä tässä nukeessa on parempaa kuin nakussa? No, tää voidaan... Näytä. Oho, totta kai. Oho. Suutimiehellä on aina muutama suutin mukaan. Oho. Jos me otetaan vaikka
kauhean meteliimpi tällä meidän autoi täällä. Se ajaa vielä. Ei, ajat loppu jo. Avaappa se paketti, siellä on juttuja mitä sä et oo ennen nähnyt. Kahliittimi sä oot nähnyt kyllä. Mä voin tehdä tän sun puolesta. Joo. Nyt sä oot sit tarkkana, sä oot teistä viisaampi. Joo, mä katon sitten nää videolta myöhemmin. Jos katon. Ja tässä meillä on suutin kiinnike. Oh. Tällä kiinnitetään suutin kiskoon, jolloin suutin ei pääse karkaan. Oota, mä katon vähän. Niin. Meillä ei oo kyllä tollas se. Missä sulla on? Ei meillä tollas se. Okei. Okay. Tässä on niinku se olennainen juttu. Joo. Millä tapaa tää ero on niinku kiinalaista. Joo. Nyt kun meillä on se tossa, tuupataan se tonne. Joo. Voidaan olla ihan varma, kun kiinnittää ruuvit vielä. Muistat kiristää. Et se suuti ei lähde siitä irti. Okay. Ja silloin kun tää lukko on paikallaan. Sillä on oikein se korko sitten. Ja se on tuolla, niin silloin tiiviste on niinku varmasti pohjassa. Jolloin se ei pääse vuotaa. Ja yksi mikä tän erottaa niinku tommosesta on se, että kun noi on huonolaatuisia, niin se on väärä toi reijän koko, niin silloin se saattaa olla väliä tää reikä. Taikka liian tiukka. Niin kun... Sitten pitää etsiä oikein kokoisia tiivisteitä niin, yhdemmän syrmässä. Mutta kun nää on lähestulkoon standardeja, näitä ei vaan niinku oo sellainen, että pikkusen pienempi. Vaan se jää sit huonoa, tai sit se jää huonosti. Et se jää tolleen, polttoaine tulee välistä. Ja loppu on historia, voitte katsoa somesta. Sit pari pikku juttua. Tää on EV6. Tän lukkoura on ok. EV14 suutin. Saat sä tarkennettua tohon. Siin lukkouras korkeudessa pikkusen eroa. Jolloin. Se jää pikkusen irralle. Mut prikat väliin tai jotain. Kyllä ne, jotka tietää mitä ne tekee, ne osaa hoitaa tän. Mut meillä on ratkaisu tähänkin. Hoitetaan taas. Tää on ihan selkeästi mainosjuttu, koska tää on valmistautunut tähän väkisinkin. On erittäin syvästä. On. Löytyy vaikka ja mitä. Tossa on EV14 suutin, johon on tehty oikealle korkeudelle ura. Eli siinä on tuo sorvattu uusi ura. Toi on alkuperäinen. Tän pystyy tekemään itsekin. Rauta saa remelli jollain vastaavalla. Mekin tehdään, mutta se on tuntiveloitus. Erikoistilaus. Puhutaan siitä hinnasta sit myöhemmin. Mut näin. Tässä mutta mielestä siis, on parempi. Siis tässä on oikeesti merkitystä, että miten sä asennat tuollaisen suuttimen. Siis ei mulla tullut harmaakaan mieleen, että ei käynyt mielessä muuta kuin, että tossa on reikä. Niin. Täällä on toinen reikä. Sitten siinä on palikka, mikä menee niiden reikien väliin. Ja, ja mä oon itse tehnyt ton. Ihan maisel. Nää kiinnitykset. No, mutta siis Tuomas on kattonut videoita. Näki 2 vuotta sitten, kun Niko sen ihan itse myös kiinnitti. Niin se piti olla tosi kovaa kiinni, koska jos ne suuttimet heiluu sen, niin ne jää vuotamaan. Ja mitä kävi? Tiivisteet oli lytyssä, ne vuoti ja auto käynti ja kaikki etanolit tuulilasiin. Tästä me päästään, että kun suuti on tuolla kiskossa, jos ei mikään tue sitä suutinta, kato, niin bensan paine saattaa ajaa sitä pois. Niin. Niin mitä? Mä, niin. Mulla oli puhelin. No, Markus tajus. Niin, ei sun tarvii ymmärtää, näytät vaan hyvältä ja joo. Jatkat tota pesostelua. No niin, no kerro nyt mullekin vielä. Yksi ilmainen. Jatketaan yksi ilmainen uusinta vielä. Niin. Eli niin. Ajattelen, meillä on bensan paine täällä. Niin. Jos ei suuti ole kiinni kiskossa. Niin. Ja bensanpainehan puskee sitä tuonne. Joo, se on huono juttu. Ja se riippuu taas imusarjan mallista. Tossa ei ole niin iso ongelma, mutta jossain toisessa imusarjassa kiinalaisessa muun muassa on semmoinen ongelma, että se reikä on niin iso, että se saattaa tippua tonne, jolloin suutin on kokonaan pois kiskosta. Okei. Okay. Ja taas on bensanpainehuoneessa. Okay. Nythän homman nimi on se, että me ollaan nukuttu nyt viimeisen 2 viikkoa ei mitään, ja me tultiin tänne nyt niinku eilisin silmillä, niin tehdäänkö niin, että otetaan vielä yksi ilmainen uusinta, että tuut vaikka näyttää tuossa hallin, että miten noi asennetaan tänään. Mutta siis me nyt tutustutaan näihin ja katsotaan, että mikä homma, mutta siis saatiin jo paljon tietoa. Kiitos siitä. Kyllä te selvitte. Mä luotan teihin 100%, niinkin vaikeat, jos joo uskoo. Sait sä sen kameralla? Hei, oikeesti. Tää nyt jo vähän homostellaan. Ei mitään, kiitoksia. Eiköhän noitten kaikkien äskeisten osien asennuksen jälkeen yksi suutin kiskosaara.
Juu. On nää aika simppeleitä loppuja. Mutta en olisi uskonut, että tämmönenkin päivä tulee, että meille tällaista tarjotaan. Mutta niin ja vielä hymyillen. Olen ylpeä tästä saavutuksesta. Volvo-miehille terveistetään Ruotsista. Aina hyvä merkki. Ei mitään, takaisin videopariin. No niin, nyt on Kalajoelta kotiuduttu ja nukuttu sinne päin yksyä. Ja paluumatkalla on mietitty, että mikä on vikana, kun ei herää. Niin. Käytiin apteekin kautta hakemassa lääkettä heräämiselle. Ja tuli tällainen matka. Sun kamera väärin vai? Niin onkin. Se oli monen tonnin ahdin. Se oli monta tonnia. Se oli tosi monta tonnia. Paikka. Ai niin, se on niin. No tosiaan lääke löytyi ja sehän vaatii sen, että nuo vanha ahdin oli niin iso pakopesältä, no itse asiassa kokonaisuudessaan. Eli vanha putki ja minä en ole ikinä tehnyt pakoputkijuttuja eikä metallijuttuja. No, en ole tehnyt mitään. Niin ei muuta kuin tätä piti saada pienemmäksi, niin tuohon vaan viistot. Tai niin kuin rälläköin auki ton ja sitten painoin sen tälleen lyttyyn. Tämän kanssa saman kokoinen. Ei tarvitse koko downpipea uudestaan, vaan ainoastaan tämä osio tässä. Jaahas, mitäs täällä tarjotaan? Noniin. Saat sä nyt toisen käden tohon ja samaan aikaan pidettyä sitä, vai tarvitaan se lisäkäsi? Mä mieluummin kuvaan vaan. No, tuu sit painaa tätä tohon. Oikeesti? Joo. Se, siinä, paikka. Tää se on mennyt vähän ripeemmin. Toi on nyt parempi. No, kohta se on tiivis. Onko se parempi, niin en tiedä. Kohta se on tiivis. Selviä. Niitä on nyt vinos nosturilla, kun tuota nyt ei painaa. Jos varmaan laittaa eka paikalle. Mä kanssa. Voi laskea irti. Käännä just. No vedän sen siihen kiinni. Joo. Häh? Vaihdetaan väliä. Ei. Mä luulen, että on parempi näin. Joo. Mitä siinä tapahtuu? Lyödään lommo. Miksi? Saadaan enemmän vastapainetta, sillä saa tehoa. Facebookissa ne sanoo, että lyökää lommoa ja downpipeihin, niin tulee enemmän tehoa. Asia kunnossa. Nyt annatte vähän lämpöä ja rakkautta sen. Eli siinä menee nyt joku sekunti. Joo. Sitten kun mä pomppaan tässä, niin mä nappaan tästä kiinni, niin ei muuta kuin annan nyt rakkautta sille. Noin pienellä lekalla. Aha. Meni löytyy se lekokin sieltä. No katsotaan kummalla aloitellaan. 5.5. Milloin pitää takoa? Sitten kun on rämpötä kuumaa. Silloin kun rauta on kuumaa, niin pitää takoa. Vieläkö? Voidaan kokeilla. On tonne. Vieläkö? Täällä on oltu viikko ilman yöunia, niin täytyy keksiä mihin noin kaikki voima ja patautumat pitää purkaa. Niin me keksittiin, että herran aika, tuolla on paikka, minne se paha olo pitää laittaa. Niin nyt Markus siirtää sen oman pahan olon tonne putkeen. Sitten sitä ei oo enää. Mä siirrän sen motoparkissa asfalttiin. No vaikka, säästä sit sinnekin vähän. Säästän sinnekin vähän.
Onhan tää vähän sairasta. Makke, tuleeks mieleen vuosi sitten Venetsetrippin? No nyt sillä ei vissiin rakennettu, sillä vaan päätettiin lähteä. Niin. Ai ei rakennettu. Oliks vähän rakennettu? Hetkinen nyt. Hetkinen nyt. Nyt on aika kullannut kyllä muistutte aika pahasti. Kannattaa olla aika varovainen, mitä sanoo. Se on kohta 3 vuotta vaan rakennettu ja rakennettu paremmaksi. Ja silti aina jotain vikana, ettei ookaan hyvä. Silloin rakennettiin Silviä. Me rakennetaan Skyline. Mitäs tän jälkeen rakennetaan, kun loppuu kesken? Eikö se ollut pemari tulos? Joo, mut sen mä teen ihan yksin. Kello on 22.20 ja on nyt niinku ready. Mikä päivä? Nyt ei vielä paikallaan, mutta on hitsattu. Kova. Ehtii huomasella. Kello on ajan väliin, mutta kerro ne hyvä mies, mikä päivä tänään? En mä tiedä, kerro sä. Torstai. Minä tiedän. Torstai. Sunnuntai. Torstai. Ja seuraavaksi pakataan ja Venetset Drifting. Nukun 4 tuntia ja lähden Alajärvelle. Säätöihin. Suorittimen kautta on niinku. Siis joo, tää on suunniteltu just. Siis joo, kyllä. Ja mähän näen tän nyt ekan kerran, että. Ei tarvii ku sanoa, että tällain suoratin tulee AAG-asia, kun se tehdään just sen mukana. Kai sä sanoit, että semmonen tulee. Ei. Totta kai tähän tulee semmonen. Kyllähän mä nyt tiedän, että tähän tulee tämmönen suoratin. Eikä mä nyt putkee tosta vedä. Niin, totta. Mitä se on niinku? Tos, mikä se on tiellä? Ihan vähän. Ei kun toi hammastango, mikä tää on tämä? Ratti on se ratti. Ai niin, toi on toi mikä on kolahtanut aina tuon jalan. Se on. Nyt sitä niin nyt jätkä niinku tekee sen tilaa. Mä oon nyt sitä vinguttanut ja hakannut tota ja sitten vinguttanut strattiaksi. Se on ihan naftista kiinni ne tota. Jep. Mitä? Tehty vaikka lupasit. Niin se on tehty vaikka lupasit. Joo, kiitoksia. Äijä tonnista. Teemu. Mitä? Sun olisi pitänyt katsoa aikaisemmin Facebookia, mitä me tehdään. Äijä tarjoutui. Ei mulla ollut aikaa katsoa aikaisemmin Facebookia, kun mä yötä myöten painoin hommia kiinni tuolla duuneja. Niin tota. Sitten kun mä katsoin Facebookia, kun oli vähän aikaa, niin hetihän... Heti joudut tätä. Miten se heti käy? Kyllä. Mulla tuu täältä katsoa, kato mikä tän vaivan. Muuten taaskin ollut helppo homma, mutta joku on tehnyt tällaisen putken tähän. Ja se pitää mennä just siitä. No mä meinasin, että mä katkasin, kato sen tosta kohti. Sitten se olisi mahtunut hyvin. No niin. Mut joo, sehän on siinä. Ei katsi, daupaippi kuntoon. Tosiaan otettiin ensimmäinen mahdollinen penkkisäätö aika nopeasti, että päästään äkkiä ajoon. 3.48. Mun pitäis 12 minuutin päästä lähteä ajaa. Niin. Mä nyt koitan nopeasti saada tän auton pakattua kyytiä ja lähteä ajaa kohti penkkiä. Katsotaan minkälaista tehoa ja säätöä saadaan aikaiseksi. Tosiaan tässä kun kiipesin tänne autoon ja Niko ei nyt töiden takia pääse tuonne penkitykseen mukaan, niin tuli vaan mieleen sellainen homma, että kukahan tätä ajaa siellä penkissä. Härin tuskin minäkään mahdun tänne. Niin vähän ikävämpi homma nyt sitten. No, toivotaan että joku mahtuu. Tämä ei nyt käynnisty. Ei kilinoita, ei kalinoita, kaikki näyttää ihan hyvältä. Laitetaan nämä takaisin kiinni. Kyllä mä tätä tässä kokeilen käyntiin. Ei siinä on järkeä, että minä ajan 4 tuntia ja sitten tämä saakeli Datsunin lähde edes käyntiin. Voin sanoa, että siinä olisi sitten oikeasti huumori kaukana. Se olisi hyvin nukkunut ja se olisi mukava reissu ajaa ja hyvässä hengessä ja porukassa. Sitten jos ei se käynnisty ja on joku pieni vika, niin kyllä siinä voisi pieni hymy päästä. Että hauska juttu. Ei se lähde edes käynti, että tutkitaan vähän. Mutta kyllä nyt ollaan niin hyvinvoinnin rajoilla.
voi sanoa, että ei paljon naurata. Toivotaan, että tää toimii. En minä tiedä, että toimiiko tämä. En mulla ole minkään sortin koulutusta tähän, enkä mä oikeesti, ei mulla ole mitään hajua, mitä mä teen. Niin jos tää ei toimi, niin tää on ihan sen vika, joka minut on tähänkin työhön laittanut. Tai hommaan. Minä tietää enemmän kuin työtä nykyään. Tätä voi näin työksi kutsua. Pakko myöntää vähän jännittää. Kyllä minä minun mielestä kaikki laitan kiinni. No vittu sitä miettimään, mutta kun käynti. Startti varmaan menossa. Perkele. Perkele. Toimii, käynnistyy, en aio käyttää enempää. Nyt on pakko pakata, että kerkee ajoissa. Tulee noottia, jos menee myöhässä. Siinähän onkin sitten muuten juttu, että millä minä saan ton traileriin. Hirveä sotkukin takana vielä. Ei ole hyvä tehdä näitä asioita kiireellä. Mä toimin peruutusvalo kärryssä. No niin. Kilpa-auto on kyydissä. Voimme sulkea luukut ja jatkaa matkaa kohti tuntematonta. Ehkä te näette, mihin mä menen. Ehkä te ette näe. Että ihmiset kun miettii kuitenkin, niin kello on 3:05. Ei ole kuin tunti myöhässä. Sori hei ihan kauheasti, kun mä oon tunnin myöhässä, kun tässä on taas painettu yötä päivää. Että yritetään olla ajoissa. Onneksi meillä on backupina se, että seuraava aika olisi kello 17, mutta en ihan hirveen mielellä nuku toisen sohvalla. Mieluummin hoitaa homma ja lähtee menee. Vittu, mä oon loppu. Mä oon ihan vitun loppu. Tultiin tänne. Kattoo vähän paljon tehoa. Ei mulla muuta. Mä selvisin perille. Nyt vaan toivotaan, että se kestää, että tää ei ollut turha reissu. Eikä mua kiinnosta yhtään, kuuletteko sitä, mitä mä puhun vai ei. Thank you.
Mikä tuo tuo sun lattia? Siinä astia, missä meillä on Evanssia. Meillä on edelleen tämä erikoisspesiaali asiakas, kenellä on erikoisspesiaali on pyyntöjä, niin meillä on sylläri edessä. Ja kun hihna hajoaa, niin sylläri täytyy poistaa. Joka vaatii nesteiden poiston. Niin meillä hajosi hihna. Tehostin tai laturi ei tiedetä, mutta toinen hajotti myös toisensa, niin käytiin hakemaan paikallisesta varaosa myymälästä uudet tuota nuo jutut, noi hihna pyöt. Ja tuota kyllä tässä kohtaa iltaa niin alkaa jo vähän väsyttämään. Ei oikein näe enää kunnolla. Koittaa tehdä tarkkaan, mutta kun ei näe, niin ei näe. Minkä teet? Mutta alku oli hyvä. Me eletään siis kello 2. Niin. Päivä. Vielä kun tiedä olisi mikä päivä. Vittu, mä tarviin pihi. Mitä siellä tapahtuu? Soita ensi viikolla joku hetki siinä. Tehostimen pumppu on yhtäkkiä syvemmällä kuin ennen. Ja lähti hihna pois paikalta taas. Nyt laturihihna toimii hienosti ja on paikallaan, kun ei vielä rajoittanut. Tehostimen hihna on sitten seuraava. Pene vielä loppunut siihen. Eikä loppunut ruuvaaminen. Pesonen kun tulee tänne, niin se on keksinyt taas jotain uutta. No onneksi on kohta täällä. No niin. Tänne nyt ollaan saavuttu ja täällähän nää pojat suunnittelee kaiken maailman. Miksi toi jo tossa? Se on sun tahtime. Mä myin. Terve. Terve. Mitä te teette? No, mä kallaan hyllystä tavaraa ja yritän myyä kaikki sulle. Eikö mä penkit täs tullut tänne? Joo. Niin kyllä. Tultiin, mä en tiedä miksi mä oon ruuvannut koko ajan. Ja hyvin on mennyt. Joo. Mites niin mikä sulla on siinä? Me pannaan dumppi. Noniin, meillä ei sellaista ollutkaan. Joo, nyt laitan. Joo. Miten miltä se on vaikuttanut tää? No ei, kaikki toimii. Hyvin toimii, ei siinä ole mitään. Perinteinen sumppukitin jälkeinen remmirumpa, mutta... Niin. Mutta remmisulkeiset, mutta se alkaa olla ok. Siis se on ok, että nyt päivitellään, pannaan dumppi siihen ihan vaan, että suojellaan vähän turpoa ja uutta hienoa resisionia. Se on kyllä hieno. Mä kuulin tossa matkalla vähän ääninäytteitä, niin kuulosti aika vihelsi aika hienosti. Joo, mä oon joskus näin YouTubessa joku jätkä, joka matki kuinka moottori puhisee, mutta en pysty siihen nyt. Joo, mutta tää on mennyt kaikki hyvin lukuun ottamatta meidän remmi-hommia, että mikä semmoseen niinku auttaa lääkkeeksi tommonen niinku remmi? Oliks meidän linjaus vähän väärä? No en mä tiedä onko se paha, että ehkä toi on niinku se toi ohjausteostin pumpun remmilinja on se pahi, että siinä on kumminkin aika pitkä toi remmipyörien väli, niin joo. Sit kun ei siinä ole niinku mitään automaattista kiristintä, niin se varmaan pääsee vähän väriseen sitten, varsinkin rajoittimelle, jos mennään ja niin poispäin. Joo. Mutta ei kai sinne muuten sillä lailla siis. Mutta siis tämä on tosi hyvän tuntunen kone, yksi parhaista, mitä Modinossa ajanut ja kaikki toimii hienosti. Ei siinä ole mitään. Hienoa. Hyvää työtä tehty. Hienoa. Nythän se on sellainen, että sillä ei tarvitse enää olla rajoittimella. No joo. Niin. Niin. Ei tarvitsisi olla rajoittimella. Ei tarvitse olla enää.
Eli se on vähän niin kuin haettu käyttöaluetta silleen, että joo, voisi ajaa sitä. Yleensä kun täällä käy, niin sen jälkeen ei saa enää ajakaan rajoittimella. Innolla odotan sitä, kun joo, pääsee. Sulle rupeaa tätä... tulee samoja viestiä kuin Kaukoselle, että rajoittimet on kielletty. Joo. Meikäläinen joutuu siis taas opettelemaan ajamaan, mutta niin, tämä on uuden oppimista tämä eläminen, niin ei se. Joo. Innolla odotan tätä. Joo, mutta hienosti pelaa, ei siinä ole mitään. Jes, ja Makkelle iso peukku on kyllä tehnyt. Ja joo. Sami siellä valvo Makken kanssa myös, että jätkät paino tänne. Nukuitteko te yhtään? Ei. No mä nukuin 2 tuntia autossa tuossa pihalla päivällä. Niin äsken, päiväunet otit. Niin. On nää kyllä. Joo. Kovia äijä. Aina joka homma vaatii hyvät ihmiset ympärille, ei se muuten onnistu eikä toimi. Kyllä. Eteenpäin. Jes. Jes. 20 kiloa tulee nyt paino. Joo. Ruisankero. Samuli, mihin sä soitit äsken? Sebastian Jansson, mun vanha työkaveri. Mitä sä sille kerroit? Joo, täällä on yksi tulossa kisa aamulla, että pääseekö, niin käskettiin jää ylä johonkin parkkiin, vaan varikolle. Hei, kiitti hei. Yeah, sinne. Sinne hei. Joo, ilmeisesti Venetsia Driftingi kutsuu sitten. On paksumpi mutteri. Niin. Tosta se menee se kasteri. Ton takia se kasteri on perisen. Joo, tuohan tosi hauska säätää kyllä. No, se on vähän rakka. Lyöpä hyvä länkä. Ei ollut mikään. Ei mikään. Mitä siellä oli? Niko on joskus varmaan ottanut läheltä jotakin. Porsasta. No ihan sen näköinen, että tää on hitsattukin muutama kerran. Se voi olla, että se on joskus vähän hipassu. Se tarvii vähän niinku yhtä ison osumaan toiseen suuntaan. Toisesta suuntaan. Joo. Nyt on rekki päällä. Nyt se nauhoittaa. Vitsi näitä pesosen hommia. Aamu 9 tunnin pikasäätö ja niin kello on 12:30 ja me ollaan Jessen kanssa Uurimäen kolarikoria ja me ollaan pyöränkulmia säätämässä. Huhu. Kyllä voi näitä pesosen hommia. Katsotaan täällä ne odottaa vaan. Joo. Samppa. No. Oliko meillä kivaa? No kivaa on aina, joo. Kivaa on ihan hauska tehdä tämmösen 15 tunnin päivä. No niin, Niko. Fiilikset. Kerrot on suunnattu ja... Ohjaus tuntui niinku hyvältä, sillä uskalsin vähän niinku käännelläkin. Tuntuiko sille? Tuntui sille, että uskaltaa vähän käännellä. Oi. Odotan kyllä innolla huomista, että pääsee ajaa lisempää. Joo. Vähän jäi sille, että et vitsi, tässä vähän haluaisi kokeilla. Että otetaan pois kärrystelyä.